Siis ei toi siis miten toi tappaa vittu? Toi on niinku... Tuolla on vaan niinku master vitun no-lätkö. Miten toi niinku pysyy täällä hengissä? Täällä on joku 4 eri jengiä niinku ihan sen lähellä. Se on niinku yksin käytännössä. Black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, Jäin. Mitä? Remember town when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Black stripe, yellow paint. I hear this here with the rose. Sä ajat. Eiks sä toimi? Noniin. Mulla jäi kiinni. Ajait kiinni. Yks sä? Sano poliisille vielä. No itke. Yhtä en saa, yksi jää aina puuttumaan. Yhtä en saa, mut mä pidän paikkaa. Yhtä en saa, ja se saa mut Tulkaa ottaa mut kiinni. yhtä en saa, mut mä pidän paikkaa. Tässäkin on vihas. Yks sä? Kaksi. Vaikka vähän kivistää, en ala mitään jänistää, mä laitan kaikki peliin. Voi pojat, mikä träkki? Tänään musta tulee velaton mies. Enää yks maali on mun elannon tiel. Striimit pätki, koita refressaa. Löikö mörkö sisään? Ei perkele ku ressaa! Yksi jää aina puuttumaan. Yhtä en saa, mut mä pidän paikkaa. Yks sä? Vittu mikä on ykky? Vittu mä oon demon. Yhtä en saa, ja se saa mut aina suuttumaan. Yhtä en saa, mut mä pidän paikkaa. Jai hyi vittu. Yhtä en saa, yhtä en saa, yhtä en saa, mut mä pidän paikkaa. On teki yhtä vailla, on teki yhtä vailla. Kaikki meillä. Hyvä sanoa nyt rehellisesti, että koodaatko sä vai et? Siis se Ivanekin Äidinpää koodaa nimellä. välillä. Äidinpää. Mä lupaan, että se välillä antaa semmoista... Sulla paskaa päästä. Kuulostiks se? Mä rautan tuolla kaukana. Kaks sä? Sä oot kyllä sairasta loutsia. Jäi. Ja tulee oikein, tiiäksä, se taffelipito juustonaksipussi itemi. Vittu mä, aina kun Repsa connectaa, niin vittu mä lyön invin täyteen niitä. Mitä paha Repsakin on jo tehnyt vittu. Vitu homokoodari. Joo, ampuu vittu puskien läpi. Oho, tosta noin. Noniin, se oli Repsa. Mä lähden. Nyt mentiin. Lähtääks tunti? Nyt lähtee tunti. Ui vittu se joukee! Vittu! Pyörävä. Impalden seifissä. Tulepa vielä kaupan päälle koodari, Riki. No siis tuo Iva hakkaa teitä tuolta.
Olisiko sä ottanut oikein se? Se on selkeä. Joo. Se on ihan siis murkin. Morris. Mä jään kiinni vittu. Onko sulla hyvä aimi? Jää yksilö. Yksi jää kiinni vittu mikä on. Mulle kutee vissiin. Mutta jos toi Iva jää kiinni koodaamisesta ja se lentää permoille. Ja sä oot sitten sanonut meille kivenkovaa, että se ei koodaa. Ja vaikka kaunis ajatus päässä soi, se soi vain vähän aikaa. Ja haparoi, kun tänään lähden, otan mukaan mitä tarvitsen taivaalta tähden. Valitsen ja sitä seuraan.